fitou agora. Vittu, sehän meni suoraan. Moi. Tänään mulla on teille scooter check. Kato on hyvä, yksi klippi. Okay. No niin. Onneksi pittu, onneksi on editori. Tässä ylhää mulla on Odi Softi, mustat käsikripit. Te ette oo värisokeet, mä en jaksa sanoa näitä värejä. Sit mulla on tätä, nää Bluntin bar extenderit. Nää leventää 1 cm molemmit puolet. Sit mulla on Phoenixin Suicide, täyskasvunen poika tässä taas. Ja sit tässä seuraavaksi tulee Phoenixin SCS toimii. Sit mulla on tässä Finnscooterin headsetti, paras headsetti mitä täällä on koko maailmassa tällä hetkellä. Ja sit päästään tähän, mitä mä rakastan eniten tässä koko laudassa. Se on tää dekki. Phoenix Ion 5 tuumaa leveä ja 22 tuumaa pitkä. Yhtä iso kuin mun Toi menee video. Sit just vaihetut renkaat. Te varmaan näitte, kun mä tajoin ne renkaat siihen kiinni. Eli tässä on nää mustat Phoenixin 110-milliset. Sitten me päästään tähän pegeihin. Mitkä nää pegit on? Nää pegit on Urbaarti, jotku pegit. Nää on ollut mulla 2 vuotta. Toimin täydellisesti. Nexti on tää Phoenixin Hase Porks. Kaikki tietää kyllä. Mulla on Urban Artin nyrkkirauta dekkikrippi, koska mä tykkään tapella nakkitiskaa. What's up? Siinä se oli. Nyt käydään hakemaan klippejä teille. Give the record a second and a chance to hitting people like a scene of amazement. While they slipping back, my feet just planted in the pavement. Crumble I can never do. So now I'm looking dead at you. What are you gonna do? You listen to the knowledge of a scholar. You say how I breathe, tell them how to holler. I'm the E-double, and I proclaim my name. Straight up, good game. Peeps all game. I'm like a rhino, running through the roughest pack. They figure I'm a trigger happy, so you know they step back. Breathe. The microphone is food lasts the longest, so news is strong. It ain't a game that's plain to see. You listen to the sounds of breathe. There ain't no future in your front. I never got caught with a kilo. And if you ever do, you'll never be a Leo. Staring in a jet, and maybe it's a geo. Like a
I'm like Benzo, we'll get it up a meal. Never have to worry about my posse getting jumped. Cause if we ever do, yo TB about the trunk. Cause we don't go for playing, wanna play the rapper ball. When I'm on the mic, I ain't for playing, not at all. Cause I clock 10 G's a week, booming at my peak. Always see E sober, but I do get geek. I can give you a job, a place to eat. Party, meet your homeboy Marty at a B.O.B. Marty taking over. Ai niin joo, film creditit Sanelle. Osin reppu.